¡Oh! ¡Ganado! ¡Yo! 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 ¡Yo!
Sonuçta yol mu var burada? Ben de öyle bir Thank you.
Thank you.
ryhmällä yhdessä. Kanta sivulla. Gracias.
Gracias.
Там порука протесту, я яку. Я кабі, ну, це кабі кахтен кіутко. Сте кво фатно кабу, я наистен каско кабі кері, ми сіла йо тота верко туомаріакан. Thank you.
Thank you.
oikein kunnolla pitkäs. Laajoilla nyt joukkuetta ollenkaan, kun se meni vähän niin kuin meni silloin se projekti. Niin... Kai siinä on vaan vuosia ollut melkoinen ero, tasoero perekkäistenkin sarjojen välillä, kun nehän on pelaamalla säilyttänyt karsinnoissa liigapaikan. Vaikka itse niin sarjapeleissähän ei onnistunut mikään. Siitä olisi voinut oikeasti tulla jotakin, mutta siinä oli yhdellä ihmisellä aivan liikaa piuhoja ja käsissä. Thank you.
Thank you.
Huomeessa, mutta sitten se on siitä lämmennyt. Kapin peli siinä Savoa vastaan, niin pääsi yli 10 pisteen joka erässä. Ei nyt kuitenkaan liikajoukkuita vastaan kauhean huonosti, että mitä kuinka tosissaan Savo sitten pelasi, mutta kyllähän niillä aika paljon niitä ykköskorimiehiä ainakin oli mukaan. Ei oikein. Ei ainakaan vielä näkynyt Roppusen loukkaantuminen. Toivottavasti en näy myöhemminkään. Meinaa. Tietenkin on sama väri kuin Ikerellä ja se on kuitenkin aika vuosikausia siinä niin lähellä, mutta ei vieläkään keskaruutta. Vaikea väärä, niin on paljon tarvitsee. Joo. Kyllä se silloin noissa ratkaisupeleissä valitettavasti vaan näkyy, jos ykkösmies on pois. Ja kun se on vielä sitten se valtti Ropposella, että se on pasuuri. Varma suorittaja on kuitenkin tällä kaudella. No joo.
Thank you.